Adolfsson siinä vastassa. Sale kääntää keskelle. Adai laukoo ja aivan maagisen vedon vetääkin. Aivan maali. Suoraniemenen keskitys maalin eteen. On hyvän näköinen, jatko tulee ja sinnehän se pallo poppii maaliin. Pysyy vielä Pepolla, tilanne jatkuu sinne maalin eteen. Tulee hieno jatko nyt. Oliko siinä Cevada, joka tämän käännön? Vastamaan hyvää senkin keskityspaikoille. Lähtee keskittämään. Virpan saa kepäs pallon. Adai tiputtaa Sukundalle, joka laukoo ja pallo on maalissa. Reilu minuutti. Järviselle. Järvinen pääsee haastamaan, on vetosektorilla. Järvinen.
Van Dijk lähtee vaihtamaan puolta.